Älä välitä siitä, tän alla. Hyvä. Oi, hyvä jätkä. Mikä sen nimi? Urho. Hyvä. Hyvä. Niin sulla oli jotain rööntaali-taustaa vai mitä? Mitä? Terve. Tervu. Onko sä leikkinyt tän koiran kanssa? No minä olen leikkinyt aika vähän nyt, mutta Se ottaa ihan kunnolla. Niin oot sä jotain leikkinyt sen kanssa? jotain vähän. Kun tää ravistus meinaa tulee ihan siitä, että Joo. joku aloittelija leikkii koiran kanssa. Joo. Aloittelija on leikkinyt. Rauhoitetaan. Noin, hyvä. Käydin purraa kovaa. Semmoset valmiudet, mitä siskolla ja Kari on tehnyt, niin Se on jalassa. oi hyvä. Takajalan ihmisiä. Ja sekin vielä semmoset tilanteet siellä eneissä tai siellä Lahdessa, niin kokemusköyhä varmaan on niinku, On, siis ihan kokemuskylä. niin sehän niinku vaikuttaa siihen Joo, nimenomaan siihen yleisviretasoon niin paljon, että kyllä. Ei siellä tätä ole tehty koskaan. hyvä. Ja Nappasi nyt hienosti kiinni. se korjankin ja nyt sulla on ihan hyvä ote. Joo, tätä ei ole tehty ikinä. Tää ei ole mitään sillä vielä. Hyvä! Hyvä! Eikö sinä löydy vielä? Tavoittelee hyviä. Hyvä jätkä. Pyrkääjä perkele. Ja sitten se muutti jo vastustamisen suuntaan, että se vastusti suoraan, kun ei pelkkää tätä ravistella. Sitä ei kannata vahvistaa. Hyvin tavoittelee. Noin. Ja pois. Löytyykö vielä?